Slipparit jotenkin, mitä tapahtui, että ne muuttu Leningrad Cowboys? Oliko se suunniteltu, harkittu? Oliko se ensin elokuva? Tapahtui itsestään, eli me tehtiin teemashowta. Meillä oli just se Matti ja Teppo kiertue, sitten tuli Slipper Sings Elvis. Mä olin 1,5 vuotta sitten Pulisongit ja Elviksenä painoin pitkin Suomeen. Sitten tuli tällainen teema vaan, että Sleepy Slippersien Leningrad Cowboy Show, mitä ikinä se tarkoittikaan. Kuka niin, keksi niin, nimen? Se varmaan Sakke Järvenpää keksi sen, että tehdään tällainen show seuraavaksi. Ja siihen suunniteltiin jotain, sitten piti tehdä otsatukka, niin, tai otsakiehkura pidempi kuin Elviksellä, että se piti tehdä niin tällainen tötterö siihen. No sitten siihen Aki Kaurismäen kanssa touhuttiin jo asioita, niin joku leffa maskeerauksessa tuli tällainen nuori kloppi kuin Teuvo Luuman sitten, niin kuin sellainen, että tämä tekee teille ne hiustötteröt tuohon, että katsotaan mitä siitä tulee. Niin se olikin keksinyt sellaisen lisukkeelle, että niistä tuli sitten valtavat. Niin, joo, tämähän on kova juttu. Sitten tulikin yllättäen paljon pidemmät kuin itse oltiin kuviteltukaan, mitä se piti olla. No sitten Aki Kaurismäki katsoi, että teillä pitää olla ne kengätkin pidemmät. No ei kun suutari, ja suutari teki kanssa vähän ylipitkät sitten. No sitten Aki katsoi, että tämä on niin älyttömän näköistä nyt, että tästä tehdään elokuva. No, mitä te olette tehnyt sitä ennen? Oliko Kaurismäki, kuvasiko se jonkun musiikkivideon? Joo, me oltiin oltu siis Akin Kalamari Unionissa, oltu näyttelemässä ja oliko tämä legendaarinen, jossa kaikki oli Frank? Frankkejä, joo. Mäkin olin Frank siinä. Niin Sakki ja minä oltiin siinä ja sieltä oli tutustuttu. Ja sitten Aki sitten vaan, että tästä tehdään elokuva. Tämä on niin huima juttu. Ja sitten alkoi Leningrad Cowboys Go America -kuvaukset. Sitten tuli nämä armeijan uniformut ja mitä meillä oli. Ja se sitten, se leffa tärähti tuolla Euroopassa, varsinkin saksankielisessä Euroopassa, niin yliopistoissa. Se meni läpi ekaksi tosi kovaa. Ja se kuvattiin ihan Jenkeissä? Se kuvattiin, ihan alku oli Seinäjoella ja loppu Amerikassa. Tietenkin. Niin, se road moviena painettiin pitkin Amerikan läpi, mentiin sen kanssa. Mutta se kolahti niin kovaa sitten tuolla Euroopassa. Ja sitten yhtäkkiä me oltiin jossain leffa festareilla, kun se oli julkaistu siellä, että bändi soittamaan sinne, niin bändi tärähti niin kovaa siellä, kun laitettiin, osattiin, ja showta on tehty 15 vuotta, oltiin sitä tehty Suomessa niin sliippareina, niin laitettiin haisee urakalla ja se kolahti kovaa. Sitten se leffa niin tuki ensi bändiä, mutta sitten bändi sai aikamoisen livebändin maineen ja taas oli tuvat täynnä, että me vedettiin samoin klubeen, David Bowie oli käynyt jossain klubilla muutama päivä aikaisin. Meillä oli enemmän jengiä. Saksassa vai Saksa oli se menee saksankielinen Eurooppa, Saksa, Itävalta, Sveitsi ensi, mutta sitten se laajeni, tuli Pohjoismaat mukaan vahvasti, tuli pitkin pyörittiin Ranskoja ja missä lie, Portugaleissa, Espanjoissa pyörittiin sitten. Kuinka kauan sitä leffaa kuvattiin? Niin millainen se oli? Amerikassa 3 viikkoa. Joo. Oliko se kosteeta? Joo. Kerro jotain. No, kyllä se niin siinä mukana pyöri koko aika sillä porukalla, ettei siinä mitään, se ei ollut mikään pursiseura niin sanotusti. Mutta yritettiinhän me sitten, niin oli sen verran jo kuitenkin, että se työ me yritetään tehdä, että pystytään menemään kameran eteen. Mutta sitten yöt oli sellaista aika remuamista välillä. Millaista oli mennä kameran eteen? Et sä kai mitään teatterikorkeakoulua ole käynyt? No siis Kalmari Unionihan oli se eka. Ja Akin leffathan on sellaisia, että se Aki sanoi, että kävelet tosta tonne. Sitten sä kävelet sinne ja sä liikautat kulmakarvaa, sanot, älä näyttele. Akin elokuvat on erilaista. Siellä sä meet aika niin suoraviivaisesti paikasta toiseen. Ja ei siinä aleta mitään suuria rakkauskohtauksia esittämään tai muuta. Mitä ne, niin kuin ne paikalliset, kun olette Amerikan Yhdysvalloissa, Estados Unidos, niin
niin ne saattaa olla vähän ihmeissä, vaikka Amerikassa nyt on nähty kaikkea, niin mä veikkaan, että Leningrad Cowboysia ei ole kukaan nähnyt tai mitään vastaavaa. Joo, eihän se oli oma juttusa, mutta jenkit on todellakin tottunut siihen, että siellä tehdään elokuvia paljon ja on mitä ihmeellisimpiä supermiehiä pyörii sit siinä ympäristössä. Se on niille ihan sellaista, että ihan sulauduttiin porukkaan, niin kuin pystyttiin olemaan siellä tosi, tosi luontavasti, että ei mitään sellaista sen kummempaa ihmettelyä. Että jossain Pohjanmaalla niin ainut mitä olisitte saanut, niin etumatkaa. Samalla kommalla. Pohjanmaalla ollaan pärjätty aina hyvin. Hyvä. Vaikka ollaan menty naisten vaatteet päällä laulaa Matti ja Teppoa, niin ei ole haitannut. Ei ole haitannut. Mutta se mikä sieltä kuvausleffalta, että kun alkoholista jos puhutaan, niin amerikkalaisillahan on kanssa tällainen määrätyssä siellä etelän osavaltiossa tämä Bible Belt, raamattu vyöhyke, miksi sanotaan, niin siellä on tosi, tosi niin kuin nihkeä suhtautuminen siihen alkoholiin, sellaista tekopyhä. Okay. Että meillä esimerkkinä oli tämä, kun yksi yö loppu sitten alkoholi ja päätettiin, että seuraavana yönä se ei lopu. Ja meillä oli se kuvausauto, siinä meni Aki ja kuvaaja ja minä ja Sakke, se Cadillac, mikä on se sankariauto siinä elokuvassa. Niin mä ajoin sitä paljon taas, olin kuskin hommia, otin siinä, tai jos te muutkin sitten. Mutta me mentiin sitten ostaa liquor storesta $1,500 viinaa. Tietysti kuvaryhmääkin piti ajatella vähän, mutta $1,500 siihen aikaan se oli aika paljon. Ja Amerikassa se ei niin paljon maksa, että ihan valtavasti. Takakontti täyteen sitten tuli sellainen niin kuin vitsi, että piilotetaan sitä niin kuin joka paikkaan. Jos laitat käden, siinä oltava pullo. Just kun se oli edellisenä yönä, se oli loppunut, että nyt tämä ei saa ikinä tapahtua. Sitten tuli sellainen juttu. No, sitten niitä oli niin kuin kaikissa aurinkolippojen päällä ja penkkien väleissä ja minne tahansa laitoit. No sitten me mennään yhdelle huoltsikalle tankkaamaan, tulee koko se seurue ja kaikki kuvausautot ja rekvisiittaautot ja muut siinä sitten New Yorkin kilvissä meidän musta kädilläkin, jossa siellä etelävaltiossa ollaan. No me mennään siihen ihan sitten, naureskellaan, siellä hassuja tavaroita siellä huoltsikalla myytävänä. Aki muun muassa osti tupakan sytyttimestä ladattavan tai käytettävän tämä kahvikeittimen, joka oli sitten tärkeässä osassa, pidä huivista kiinni, Tatjana elokuvassa sama, mutta niin sitten naureskeltiin, että täällä on kaikki ihan älytöntä. No ne myyjät hermostui siellä, ne pelkäs, kun ilta pimeä ja tällaisia kummia jätkiä New Yorkin kilvissä ja niin. Ne soitti poliisit, eikä me tehty mitään, siis ei riehuttu, ei mitään, ihan normaalisti vaan sellaista, että katso tätä, eikö se ole kiva. No, sitten päästään ulos sieltä, ostettiin kahvipannu, maksetaan kaikki polttoaineet, niin viu tulee siihen ja aha, että mitä jengiä te olette? Ei tässä ihan vaan kuvausmatkali. Jaha, että sitten se kattelee taskulampulla sinne meidän kädilläkin sisään, näkee pullo. Täällä on viinaa teillä tällä autossa. Niin, että mikä on ongelma tässä? Ei tässä osavaltiossa olla niinkö autossa sisällä viinaa. Okay. No miten te kuljetatte ne kaupasta kotiin? Niin. Ne pitää olla piilossa takakontissa. Aha. No sitten ne avaa oven, että joo, tää on laiton tänne. Alkaa hakea jätesäkkejä ja autosta alkaa mättää, niin nää takavarikoidaan. Että ei jumalauta. No niin sitten ne löysi, täälläkin on pullo, täälläkin on. Ja mikä juttu, hei, miksi täälläkin on? Ne oli ihan haavia auki. Ja sitten alkoi jätesäkin täyttymään. No sitten paperit. No näytetään tässä, mutta Salmisen Timppa kuva ja sillä oli takakontissa matkalaukussa sen passi. Tää avata takakontti. Ihan täys. Täälläkin. Niin. No mutta ne on takakontissa. Niin, nyt me nähtiin. Meidän pitää takavarikoida ne. Se on laki tässä osavaltiossa. Sitten ne alkoi pitää sitäkin tyhjäksi sieltä. Ei. Apua ja meidät vietiin asemalle sitten. No sitten selitetään, että tämä on rekvisiittauto, me tehdään elokuvaa, nämä kuuluu siihen nämä jutut. No sitten se lopulta ne sillain suostui päästään meidät ilman sakkoja tai vankilaa tai muuta, mutta
viinat jäi sinne. Niillä oli varmaan hyvät pikkujoulut niin, sitten jossain kohtaa. Kyllä. Ja se sitten oli ihan, että ei helvetti. Mennään takaisin autoon, lähdetään jatkaa matkaa, niin sitten oli vielä löytynyt, että ne ei ollut löytänyt, niin monta pullotti niin laitettu sitä joka paikkaan, mutta sitten se ajettiin sitten aikamme, kun löydettiin seuraavan liköstor, ostettiin täsmälleen samat kamat sinne takaisin siihen autoon, että meillä on niin ihan vaan tuli juttu, että ihan ne samat viinat joka paja ihan samoihin paikkoihin, että matka jatkuu. Akihan kuvasi siitä sellaisen kohtauksen sitten, kun otti päähän se jostain löysi jotain hevosen paskaa tai lehmän paskaa, mitä liian se laitettiin sheriffin tähti ja se kuvasi, että tästä tehdään joku juttu, mutta sitten se päätti, että ei sitä laiteta siihen elokuvaan. Tällainen tekninen kysymys, kun tässä nyt rupesi suu napsumaan, niin mitä sortteja siellä silloin nautittiin, koska mehän emme voi puhua sorteista mitään. Emme voi. Niin olemme hyvin yleisellä tasolla, mutta niin historiallisesti merkittävä elokuvateos, niin mitä joitte, mitä ostitte 1500 liköstorosta? No siellä oli niitä friisereitä, oluita. Friiserihan on se ihmeen juoma siellä. Niin sekoituksia. Niitä oli paljon siellä takakontissa, kylmä laatikko, missä oli jäitä paljon. Niin eli limuviinaa. Limuviinaa, niitä oli. No sitten oli valkoviinejä ja oli viskiä, konjakkia, vodkaa, tällaisia. Että ihan eli salaatti. Salaatti, että mitä tahansa. Ja sitten niin kuin piti olla vahvasti ja monipuolisesti ja joka paikassa. Oliko se 80-luvulla toi elokuva? 89, kun se ilmestyi. 88-89, milloin sitä kuvattiin. Ja sitten senkö jälkeen te esiinnyitte enää Leningrad Cowboys? Joo, me lähdettiin heti alkoi ulkomaat imeä, niin se sleeparit sitten jäi niin kuin Bernio, vaihtui Berniksi ja Tornio Torinoksi. Se oli jotenkin mielenkiintoisempaa ja sitten siinä tuli tällainen ilmiö myös sitten, mikä kun Suomessa tosiaan aikaisemminkin jossain puhuttiin, että Suomessa ei bändeille tarjottu mitään ja se oli tosi, tosi tabu, ettei ole viinaa takahuoneessa, ei saa olla. Sitten se meni ulkomaille sinne backstageille, täällä on jääkaappi täys ihan kaikkea, ihan jumman kautta ja voi leipiä ja muuta. No sehän tuntui tietysti silloin, kun oli tottunut siihen, että mitä ei ole, niin se oli tosi mielenkiintoista. Kaksi ekaa vuotta me kierrettiin niin, että mikäli me tajuttiin, että ei ole pakko juoda sitä koko jääkaappia tyhjäksi, koska siellä seuraavalta siellä on taas. Kaksi vuotta siihen meni. Joo. Missä vaiheessa sitten tuli toi puna-armeijan kuoro mukaan kuvioihin ja miten se homma meni? Se lähti sillä lailla, että Saksassa kierretään ja meillä oli aina Saksasta vuokrattiin niin bussikuljettajina, joka kuljetti bändiä. Ja siellä oli sitten, siinä bussissa oli tällainen C-kasetti, missä oli puna-armeija kuoron musiikkia. Ja Mari-Rannan Joreisen taas sieltä, että nyt laitetaan soimaan tämä tuossa, että kuunnellaan. Ja sitten kun sit kuuntelin, että Jumalan kautta, miten näillä ollaan, näiden kanssa olisi hieno tehdä rock'n'rolliin, niin kuin se, nää, kun saisi tällainen soundi, pitäisi olla bändissä. Mutta sitten se oli sellainen niin kertavitsi siinä vaan ja sitten se unohtui, mutta se jäi jotenkin vaivaamaan, että niin, tosiaan. Ja kyllä mä vetän, että mä olin aika aktiivi siinä sitten, että aloin sitä touhumaan, että selvitetään sitä asiaa. Joo. Katsotaan, mitä tästä voisi seurata. Ja sitten tunnettiin Akin leffo porukoista Kirsi Tykkyläinen, joka puhuu sujuvaa venäjää ja tuntee tällaisen venäläisen sielumaiseman hyvin, että Kirsi, selvitä sä sieltä jostain, siis nyt puhutaan vuosi 1992 ja silloin ei ollut Moskovan keltaisia sivuja olemassa, mistä löytyisi puna-armeijan kuoro tuosta, että selvität jostain sen numero, se jotain diplomaattireittejä se sai selvitettyä puhelinnumero, että nyt soitetaan sinne. Ja Kirsi sitten soittaa, että kiinnostaisiko teitä yhteistyötä tällaisen suomalaisen bändin kuin Leningrad Cowboyskin kanssa, että soittaa yhteiskonsertti. Ne sanovat, että ei me puhuta tällaisia asioita puhelimessa. No
Kirsi sitten heti, että mutta suostutko tapaamaan, jos me tulemme käymään siellä? No sitten, no kai me tavata voidaan. Tämän jälkeen sitten, nyt on pito, niin kuin niin nopeasti Moskovaa kuin vaan voimme, että lähti sellainen valtuuskunta sinne. Sinne ja oliko mukanaan mustekyniä ja sukkaa? En voi muista, mitä siinä oli, mutta nyt se tuli sellainen niin pikainen lähtö, että nyt mennään kysyttämään. Ja mennään sitten aikamoissa Kankkusessa aamupäivällä sen, niin oli oma sellainen teatteritalo, missä ne harjoitteli ja niin toimisto oli. Mikä kaupunki? Moskovassa. Moskova. Mennään sinne ja aletaan keskustelemaan. 45 minuuttia puhuttiin, mikä on siis käytännössä 22,5 minuuttia puhetta, koska tulkki kääntää aina. Jälkeen sanoi, että voisi tätä kokeillakin. Okay. Tähän vaikutti heidän päätökseen sitten se jälkeenpäin ymmärsi asioita, että ne oli armeijan alainen yksikkö, joka oli Neuvostoliiton romahtamisen jälkeen, ei ollut saanut palkkoja varmaan kertaakaan. Joo. No pikkusen länsirahaa sitten luvassa siinä, mikä se palkkio ilmoitettiin, että tämän verran pystytään maksaa siitä. Ja sitten toinen oli, että Suomesta sai siihen aikaan käytettyjä ladoja ja ladan osia. Että nämä niitä alkoi varmaan kiinnostaa siinä ekaksi. Mutta sitten saatiin se sovittu, että lähdetään tekemään tätä ja sitten harjoiteltiin ja muuta. Sitten alkoi kiinnostua siitä jopa siitä taiteesta, mitä siinä tehtiin. Että se alkoi sykkimään sitten se juttu aika kovaa. Kova ja se ekan keikan jälkeen oli ihan myyty, että tämä on ihan S-juttua. Tämä on tosi, tosi kova homma. Ja missä oli eka keikka? Helsingin senaatin tori. Se oli se eka keikka, se oli teille heti selvä, että tonne se viedään. Paljonko sitä posseja tuli sieltä? Venäläisiä niitä oli 160. Kuulostaa niitä kuljeteltiin ja asutettiin ja touhuttiin ja kunnialla selvittiin siitä. Ja etsittiin. Niin. Menikö hukkaan? Voisin ei, kuvitella. Kyllä ne aika hyvin niin pysy kasassa sit se porukka. Et niillä on kuri kuitenkin siihen aikaan oli siinä. Mutta vodkaa meni. Joo, no sitä ne toi aika paljon itsekin, koska ne sitten varmaan sit teki jotkut jotain bisneksiä täällä niillä. Et niillähän oli auto täys sitä ja siinä oli Imatran tullissa ensin, niin kuin, jaha, mikä sitä juttu, mutta sitten meillä oli jotkut ihmiset, jotka pystyivät hoitamaan se, että hei, meillä on hirveä kiire tähän. Meillä piti olla Ylessä ensin tehdä varmuusnauhat, kaikki äänitetään ennen sitä konserttia. Meillä on tosi kiire sinne, että tulkaa ratsaa Ylen pihalle. Sitten ne suostui siihen, että tämä on niin iso juttu. Sitten se oli saanut sellaisen huomion siinä Suomessa, että tämä on niin kova juttu, että ne suostui, että ne sai pysähtymättä ajaa Ylen pihaa ja siellä katsottiin bussi vasta. Okay. Ja sitten niillä oli ihan hillittömästi vodkaa, mutta sitten niinku tullimiehetkin sellainen, että antaa tämän kerran nyt olla, ettei aleta setviittää tässä sen enempää. Mä voin kertoa, niin kuin miltä tuo näyttää viranomaisen näkökulmasta. Sulla on 160 ihmistä kyrillisellä kirjaimilla nimet, ja rupeat siitä jokaiselle kirjoittamaan rikosilmoitusta takavarikkopöytäkirjaan, niin tämä on niin kuin todella ainut järkevä liike, minkä voi viranomainen tehdä. Ja siitä olisi tullut sellainen mediapommi, sit, jos ne olisi niin kuin viivästynyt ja muuta. Tunnollinen, siis kunnollinen tullimies. No se oli sitten ihan hillitön tapahtuma se teidän keikka Senaatin torilla. Tuliko siihen joku Panimo-yhteistyö? Koffi oli siinä mukana vahvasti. Koffi oli se pääsponsori siinä ja sitten oli Radio City ja Koffihan myi, tai niillä oli hyvä ystävä niminen ravintola, joka oli silloin Helsingissä sellaisia olemassa, niin niillä oli auto, missä oli perälava näin ja siitä myytiin olutta. Ja sitten oli niin kuin 70 000 ihmistä siinä haluaa tulla ostaa olutta, niin ne tasaraha ja tölkki käteen raha tänne. Mikähän mahtoi olla hinta? Mä en muista sitä enää, mutta ne myi sitä 700 000 markalla olutta siitä autosta. Olikohan bajamajat järjestetty sinne se, hyvin se, sinne? Sehän petti täysin se puoli, että se oli ilmaiskonsertti, niin siinä oli tullut 200 000 ihmistä siihen yritti tulla, mutta 70 000 mahtui. Ja sitten se oli niin tiivisti, että sä et
vaikka tuolla on pajama ja sä et pääse niin sinne, on niin paljon ihmisiä. Eli homma kusi. Niin jengi kusi siihen alle kaikki siihen vaan. Se oli tölkkiä ja kusta, niin kuin se koko tori täys. Seuraava päivä se joku siivosi sitten. Millainen fiilis oli siellä lavalla, jos ajattelee, että teitäkin on vähän niin kuin yritetty kampittaa silloin 70-luvulla bändinä, että ei saa tulla Lahteen soittaa. Sitten sulla on 70 000 ja Puna-armeijan kuoro. Olihan se aika äijä. Kyllä siinä, se oli sellainen, että siitä pystyi sanoa kelle vaatteen perässä. Niin, joo. Voi edelleen sanoa. Mm. Sitten me tehtiin niitä kanssa sit seuraava kesä Berliinissä vastaava ja sitten tehtiin pienemmillä kokoonpanoilla ympäri maailmaa, painettiin joku 50 keikkaa varmaan. Joo. Sitten tuli Leningrad Cowboys Bisse, mikä on varmaan ensimmäinen semmoinen. Se on maailman ensimmäinen tällainen, okay, tällainen niin kuin jonkun artistin nimellä oleva alkoholituote. Mutta siitä tuli sitten ongelmia just sen takia, että sittenhän niin kuin suomalaiset viranomaiset alkoi puuttumaan siihen, kun tuli Leningrad Cowboys Vodka myös sitten. Joo. Että nyt tässä markkinoidaan bändin nimellä alkoholia ja ne jouduttiin sitten lopettaa jossain kohtaa. Sinänsä nerokas idea, koska niin mun ikäluokasta niin joka jamppa haki sen sixpackin vähintään vaan, että on se. Kyllä. Kyllähän ne jossain vaiheessa tuli se hetki, kun sitten piti ne imuroida, kun oli varannut pettäneet. Mutta ja se oli Finnairin koneeskin, se oli se Finnairin virallinen olut sitten pitkä aikaa. Oliko se kummasta suunnassa se tuli se aloite? Teiltä se sinne vai sieltä teille? Max Alftaan Koffilta keksi tämän idean ja lähti viemään sitä eteenpäin. Ja se loppu olikin historia. Mutta sitä on juonut kuuluisuuksiakin. No, niin, kerro siitä, kun siihen liittyy just se MTV. Oliko se Music Video Awards? Joo, 94 MTV Video Music Awards. Meidät kutsuttiin Puna-armeijan koron kanssa sinne New Yorkiin soittamaan ja mentiin sinne ja soitettiin sitten Rollareita ja Springsteenin välissä siellä mutta sitten oli loppubileet, mikä on Bryant Park-niminen puisto New Yorkin keskellä siinä. Siellä tuli siis nämä artistit ja kutsuvieraat ja muuta, että se ei ollut sellainen yleinen tilaisuus, mutta siellä oli kaikki, siis Rollarit, Tom Jonesit, kaikki pyörii siellä ja se oli yksi artisti, joka esiintyi. Se oli Leningrad Cowboys ja Puna-armeijan kuoro. Me oltiin lähetetty sinne muutama lava sitä olutta. Ne kaikki kävelee Leningrad Cowboys oluttelki kädessä siellä ja juo sitä ja katsoo bändiä. Se oli hienoa. Kato tutun näköisiä naamoitus yleisössä. John Petty and Heartbreakers tuolla ja Mick Jagger, Madonna. Se oli aika huimaa. Oliko Tom Jones? Oli. Tom Jones tuli keikan jälkeen. Marirannan Jorella on tästä elinikäinen trauma. Kun me Delilah oli meidän ohjelmista. Tom Jones tulee sinne mukaan raivona, että missä on se jätkä, joka laulaa Delilahn paremmin kuin hän. Ja Jore oli silloin kusella ja se oli kaukana se bajamaja, missä oli. Että se Tom Jones kerkisi häviämässä, se tulee takaisin. Arvaa, kuka kävi täällä sua etsimässä. Se ei ole toipunut siitä. Toi jälkeen ei ehkä hirveästi houkutellut lähteä kiertämään taas Köyliön Lallin talolle. Ei, meidän tarvinnut vielä olisi Japanin kiertua siinä päälle. Ja, ei me käyty sitten. No sitten tuli aika isoja summia, tarjottiin fyrkkaa, että tuli Messilän juhannusta ja sitten oli Yyterin juhannus oli ja tällaisia. Niin kuin, ihan huikeita summia tarjottiin fyrkkaa, niin sitten rikottiin se taika, että nyt Cowboys menee sitten Suomeenkin esiintyä. Joo. Sillä on rahalla semmoinen outo taipumus, että se vähän silottaa kulmaa. Kyllä, ja sitten oli meillä sitten jo tullut, kun me oltiin jo vuosikausit, eihän me kerrottu edes Suomen medialle, että me menestytään maailmalla, koska me sliippareet oli aina media vähän niin kuin dissannut. Niin. Pitäkää tunkin. Meillä on nyt täällä ihan oma elämä, että me tehdään täällä ihan omia juttuja. Oliko Nokia siinä jotenkin myös? Nokia tuli sitten Berliiniin, se 94 Puna-armeijan koron konsertti, ne oli siinä se pääsponsori. Ja sitten Nokia lähti sponssaamaan aika monissa jutuissa, aika isollakin vielä. Joo. Miten se päättyi? Tai niin kuin, milloin oli viimeinen keikka sitten tuon Puna-armeijan koron kanssa? 98 Roskildessa. Ja 98 mä lopetin sitten joulukuussa kanssa bändihommat.
hommat läksin pois siitä. Mutta mulla oli sitten niinku perhesyitä, tyttäret oli teiniä, se mä en ole ikinä kotona, että mä aika paljon rundattiin, niin nyt mä hyppään tässä pyläkillä. Mutta se Punaarmeijan kuoro kanssa yhteistyö piti lopettaa sen, sellaisen syyn takia, että meillä oli Oulun pesäpallostadionin avajaiset, missä oli Kaupoissa Punaarmeijan kuoro, ja muutama päivä ennen keikkaa ne ilmoittaa, että ne ei pääse tulee. Okei. Okay. Aha, niin kuin miksi? Että heidän matkustuslupa. Että sitä heliö matkustuslupaa, ja ne oli puolustusvoimien alainen yksikkö, ja se oli ministeri vaihtunut, ja Venäjällä oli sellainen tapa siihen aikaan, varmaan nyt niillä on paremmat tavat tänä päivänä, mutta se oli niin kuin, että tulee uusi ministeri, se ensimmäinen työ on se ministerin pöydän taakse, siinä on paperi, että se pyyhkäisee ne kaikki lattialle, ja se on niin ensimmäinen asia. Se aloittaa niin kuin alusta. Joo. Niin siellä meni kuoron matkustuslupa, eikä hänellä ollut aikaa jonkun kuoron matkoja tässä, että hänellä on tärkeämpiä tehtäviä tässä. Niin ne itki puhelimesta, ne ei pääse tulee. Ja sitten olikin soppa valmis, kun se oli loppuun myyty, että Punaarmeijan kuoro tulee. Niin siinä tehtiin sitten koko kesä töitä, kun selviteltiin, silloin se internetti ei ollut sellainen, mikä kautta ja pankkiyhteydet ei ollut sellaisia, että ne vaan palautus näiden ihmisille rahat, vaan yksitellen sitten niin maksat jokaiselle, joka halusi rahat takaisin. Sitten me muutettiin se yksipäiväinen konsertti kaksipäiväiseksi ja sä pääset kumpaakin ja kaikki J-karjalaisia ja ketä liotettiin sinne sitten esiintymään niin paikkaamaan, niin, mutta kaikki ei halunnut, jotkut oli halunnut nähdä nimenomaan Punaarmeijan kuoron, minkä ymmärtää. Puhuiko niistä kukaan, tutustuitteko te niin? Tulkin kautta piti aina puhua. Et se oli se ongelma, että ei voinut lähteä kaljalle niin kuin sillä lailla, että lähdetäänpäs. Se mieto vältöniin. Mutta siis ihan sydämellisiä hienoja kavereita, ei siinä mitään, mutta ei tosiaan ei tullut siltä, että aletaanpa soittelemaan. Niin. No niin, no toi on niinku nyt, ei kukaan muu tuu enää ikinä tekee. Niin, no en mäkään Punaarmeijan kuoroa tois, mutta niin. Silloin se oli vähän eri aika, se oli Jeltsin ihan demokratia. Se tuntui silleen, mä olin parikymppinen, niin se tuntui siltä, että no nyt on niinku jotenkin talvisota päätty tähän näin ja nyt ollaan frendejä. Siinä oli oikeasti siitähän oli tunnelma. Ulkomaalaiset lehdet kirjoitti, että kylmä sota ei päättynyt siihen, kun Berliinin muuri niin kaatui, vaan se päättyi siihen, kun Leningrad Kaupoissa ja Punaarmeijan kuoro esiintyi Senaatin torilla 93. Niin ihan kirjoitettiin ulkomailla, että tähän päättyi kylmä sota. Että sillä oli niin kuin merkitystä. Et kaikki meni, olisi mennyt muuten varmaan hyvin, mutta Jeltsin valitsi väärän jätkän sit seuraajaksi. No niinpä. Tai ainakin minun mielestä. Olemme ehkä samaa mieltä kaikki. No, koska me ollaan vastuullinen Authors Hour, niin puhutaan vähän siitä, mitä huonoakin puolia tuossa voi olla tuossa keitossa. Sulta on sliippareiden luin jostain, että ainakin niin kuin, olisiko 7 ihmistä siitä bändistä tai sen liepeiltä lähtenyt jo mananmajoille ja toi alkoholi ollut siihen jotenkin syynä. Niin kuin, luinko oikein? Joo, siis niitä on varmaan enemmänkin jo. Ja sieltä on poistunut porukkaa lähes kaikki alkoholista johtuvista syistä. Joo, kyllä se on muuttunut. Mullakin on niin kuin parinkymmenen vuoden spektri tässä kirjallisuudessa, niin mun mielestä se, kun mä tulin 2001, julkaisin esikoiskirjan, niin juotiin vielä tiukkaa viinaa kustantamon juhlissa. Nyt ollaan tultu siihen, että juostaan tiukkoja maratoneja, eikä kukaan juo mitään. Smoothieta. Niin toi on varmaan toi muutos ollut tuolla on musiikissa. Se on sama, kukaan bändi ole päissään tänä päivänä. Kaikki on ihan selvinpäin. Ja yleisökin on melkein selvinpäin. Niin, hyvä näin, mutta silloin se oli aikamoista, ja kun alkoi tippua niitä kavereita, niin se oli just yksi näitä, että alan pajaa bussiin. Niin. En mä halua olla tossa rivissä. Mut niitä on kuollut, siis että on sisuskalut pettänyt, on joku juoppohulluudessa ampunut itsensä ja joku on kännis kaatunut, poksauttanut päänsä. Kaikkea tällaisia niin tosi valitettavia juttuja, hyviä tyyppejä mennyt siinä.
että ei niitä takaisin saa, mutta hyvä, että se sellainen ihan loputon, lohdoton ryppääminen niin on jäänyt niin kuin taustalle sitten siinä. Refleksinomainen. Niin, niin. Määrätietoinen alkoholin kulutus. Niin. Me ollaan tässä Tislamon Authors Distillerin kautta oikeastaan päädytty tähän. Ja diplomaatteja, ambassadoreja, niin. Mannekiini toi. Niin. Siinähän yhdistyy viina ja kirjallisuus. Miten sulla yhdistyy kirjoittaminen ja alkoholi? Yritän välttää, mut kirjoittaminen ja sitten golfin pelu, nehän on kaksi, missä voi niin kun sen lasillisen ottaa. Mutta joskus on joutunut tämmöiseen alkuvaiheessa, kun tein kirjoja, niin muistan, kun ensimmäisen poliisin jouduin tappamaan, fiktiivisesti siis. Niin. Okei, okay. Hyvä tietää. Joo, ja niin koskaanhan ei ole eduksi, jos talutat kahta poliisia niin kuin kainalossa kohti kisahallia, mutta tosiaan niin siihen jouduin tota niin, no, minä olen ollut onneksi siellä reunoilla aina. Joo. Aina ennen, niin, mutta tosiaan niin siihen mä muistan, että joutui ottamaan okay, vähän paukun kaksi, että sai ensimmäisen nurin, mutta sen jälkeen ei ollut mitään eettisiä ongelmia. Et ensimmäinen on kyllä, niin. Se on pahin aina. First cut is the deepest. Mä muistan, kun ekaa kirjaa kirjoitin, niin ajattelin silloin, että kyllähän se niinku kuuluu asiaan, että juodaan pullo punaviiniä ja sitten toinen ja kirjoitetaan joo samalla. Sitten mä luin aamulla sen, mitä mä olin kirjoittanut. Se oli niin hirveätä paskaa, siis ihan, että mä en kehtaa sitä lukea selvinpäin tänä päivänä. Sen jälkeen en joo oikeastaan ole juurikaan. 1-2 annosta voi ajattele, kun mikä olisi ollut tilanne, kun sä aamulla luet ja katsot. Nerokasta. Niin. Finlandia. Niinpä. Miten Mato tätä kirjoittaessa? Ihan selvinpäin. Joo. Mulla oli tohon aikaan jopa sellainen vuoden tauko, että mä en juonut okay mitään, että mä välillä niin kuin puhdistin. Onko tämä graafikko ollut tuota noin niin selvinpäin? Sinne näkyy. Kun mä ensin laattelin, että onko mä ottanut jotain, tämä on vähän diffuusi. Se on tarkoitus just, että vähän sumelsilmillä on mukaan katsottu sitä asiaa. Hirvittävän hyvä kuvakieli. Joo. Mutta tuossa no, vielä, niin kuin just kun sanoit, että olit vuoden selvinpäin, tai siis kokonaan käyttämättä, niin onko semmoisia jaksoja ollut, että useampia? Että nyt... Ei toi, se oli se pitkä, pisin jakso yhteensoittoa. On sellaisia niin kuin kuukausi tai tällaisia, niitä aina välillä pitelee, ettei niin kuin puhdistaa vähän ja nukkumista parantaa ja kaikkea mahdollista, mutta tuosta kirjoittamisesta, niin mähän on sellainen, että kun mä kirjoitan, mitä nyt kirjoittanut, niin se on aamu, että mulla toimii aamut ja sitten mä katoan jonnekin ja juoda ei voi mitään, mutta sitten 2-3 aikaa iltapäivällä tajuu, että mulla on nälkä, ja sitten mä lopetan. Sitten on sama, mitä sen jälkeen tekee, mutta ei kuvittelakaan voi, että juoisi jotain. No, mulla on tullut sama niin kuin määrätietoinen aamukirjoittaminen, koska sitten kun se aamulla on virtaa ja sitten kun se loppuu jossain vaiheessa, niin sitten on ihan turha yrittää niin enää puskea, niin sitten voi mennä pilkkomaan puita tai heittämään virveliä. Onko sä aamu- vai iltakirjoittaja, yökyöpeli? No varmaan, kun noit lapsia on ollut 18-19 vuotta nyt, niin se on määrittänyt semmoisen normiyhteiskunnan rytmin. Et kun ekokirjan kirjoitin yksiössä yksin, niin mä kirjoitin ilta 9:stä aamu 4:ään. Joo. Nyt mä kirjoitan aamu 9:stä. En mä edes 4 asti jaksa, se vaan tyhjenee se tankki. Joo. Et en mä tiedä, mikä se normi, oikea rytmi olisi, se saattaa muuttua, kun pääsen eläkkeelle, niin tinttaan rommia ja kirjoitan runoja. Se on hyvä plani. Et mulla niin kuin toi, joskus on joku kysynyt, että kun mä siirryin 2 vuotta sitten täyspäiväisesti kirjailijaksi, että mikä on parasta, niin se on todella helppo selittää. Kello tulee 9 ja minä käännän kylkeä ja riippuu, että jos on käynyt raksissa syömässä, niin tulee ehkä semmoinen pösähdys peiton alla.
ja sitten niin varmistan, että kello on 9 ja mietin, että jokohan Lahdentien ruuhka on hellittänyt. Ja otan vielä puolen tunnin pikku ihan sievät unet. Niin siinä on jotain kaunista, niin kuin, mitä niin kuin jo jalostaa niin kuin elämänlaatua. Mutta sen jälkeen 2 kuppia kahvia koneelle ja se on mun aamu. Mun aamu alkaa noin 10:00. Et olen joskus joutunut laittamaan maileihin, että tiliäni ei ole kaapattu, jos mä olen 7 ylhäällä ja lähetän mailia, että niin kuin vastaanottaja tietää, että se on oikeasti minä, ettei niin kuin nyt ole mikään virus. Raksissa ja pösähdys. Mä en tiedä, tätä ei kyllä nyt kannattaisi kertoa, mutta se vaan tuli siitä raksista pösähdyksestä mieleen. Minä voin paljastaa, että ensimmäistä kertaa 10 vuoteen kävin eilen raksissa ja arvaa, tuliko aamulla pösähdys. Kato, kun mä en ole käynyt vuoden 96 jälkeen. Joo. Mä olin armeijassa. Mä asuin mun isoäidilläni. Mä olin juopotellut rankasti edellisen päivän. Mulla oli rahaa tasan siihen kolikoina se, mitä se olisi maksanut silloin. 27 markkaa tai jotain. Eli kyseessä on pizzeria, missä saa syödä niin paljon kuin pystyy. Ja se oli silloin ihan uutta. No. Ja se on siis tehty pelkästään rasvasta, se on vaan rakennettu pizzan muotoon se tuote. Ja mä söin ja söin ja söin. Ja sitten join siihen vielä sitä limpparia päälle, kun sitäkin saa niin paljon kuin haluaa. Keskustassa isoäiti asui Munkkivuoressa. Koska mä olin käyttänyt ne kaikki kolikot, niin mulla ei ollut enää rahaa bussilippuun, joka olisi ollut varusmiehelle 3 markkaa. Mä menin raitiovaunun numero 4 Munkkiniemeen, mistä on vielä kilometrin matka. Meilahdessa mä alan tuntea niitä, sanoiko se pösähdyksiä? Pösähdyksiä. Vatsassa alkaa tulla se sellainen niinku, eka vaan blups, sitten tulee se sellainen kierre, jonka sä saat imastua näin, pysyy, lähden. Ratikka pysähtyy Munkkiniemen puistotien päässä kilometri jäljellä. Ei voi juosta, koska sitten kroppa pettää, mutta pitää kävellä kuin Valentin Kononen. Ja se meinaa kuin Valentin Yrjös, niin se meinaa tulla itsellä toisesta päästä. Ja mä pääsen sinne Ulvilantielle. Ei helvetti, hissi on jossain muussa kerroksessa. Painan, odotan, tulee taas ja pysyy vitoseen. Hissin ovi auki, avaimet taskusta. Ja askel lyhenee joka. Askel lyhenee, mä saan sen avaimen sinne. Sitten aikuisella Suur-Suomen sotilaalla tulee paskat housuun. Joo. Siinä mä juoksen suoraan vessaan. Kuulen, on siellä pesen niinku niitä vaatteitani ja itseäni. Ja isoäitini on ihan varma, sanoi sille, että pitikö sun heti aamusta alkaa juomaan. Joo. Se luuli, että mä olin siellä niin kuin Yrjöllä. Tähän mä et kehdannut sanoa, että mä söin niin paljon pizzaa, mummu, että mä kakkasin housuun. Mut tästäkin, leikataan niin, tämä pois sitten. Mutta tästäkin niin kuin justiin se, että onhan se niin kuin tietenkin paljon siistimpää olla humalassa ja paskantaa housuihin. Niin, sillä se on ok. Niin, eikö sitä seuraavana päivänä sitä ei ole sitä tapahtumaa? Niin kuin viluilla ostettu lounas menee going bad. Se on sankaritarina, jumalauta, mä olin käynnissä. Joo, ja näitä unia, kun tuota, niin oot ottanut kuppia ja näet, että tuota, niin heräät ja on semmoinen verkkoaita siinä. Mm. Ja ihmettelet, että mitä tää on, ja suusta tulee kot, ei jumalauta, että mä oon kuollut ja oon niinku syntynyt uudestaan kanaksi, että reinkarnaatio on totta. Ja tuota, niin kotkottelet siinä vähän aikaa, sitten rupeaa tuntumaan, että ai perkele, tältäkö se tuntuu se muniminen. Ja 3 munan jälkeen, kun herät huutoon, että jätkä sähän paskanat sänkyyn, niin siinä ei ole mitään sankarillista myöskään. Tämä tuli Matti Pellonpää näyttelijä vainaa, silloin oli tämä, kun kuvaili tätä, kun oikein olet monta päivää juonut ja sitten tulee tämä kankkunen, niin se on se, keitä te olette te pienet pojat, kun nämä tunnet teitä. Mä taisin mainita, että mä olin aika stydissä kunnossa niin kuin nuorempana ja myöskin niin sitten painoin 106 ja olin pelkkää lihasta ja rasvaa, kun olin kenttätöissä. Ja joskus ei aina niin kuin asiakas halunnut
kävellä, kun tiesi, että nyt tämä niin kuin, hobby päättyy vähäksi aikaa ja tulee sitten pienet pojat, kun on aikansa ollut kisahallissa. Niin he ei halunnut ne, liikkua. Jotka tätä vain kuuntelee, niin ne pienet pojat ravistetaan tässä harteilta pois. Juuri näin. Niin, se on hirveän tylsää niin kuin tuommoista juoppoa niin kuin raahata. Niin mä aina yritin keksiä eri tapoja. Ja sitten yksi oli semmoinen hauska, että kun oli vähän pienempi kokoinen ukko, niin pöytäin sieltä kiinni ja sitten minä hypin kuin kenguru kohti poliisimaijaa. Ja elämää nähnyt vanhempi kollega sanoi, että älä, mutta se oli liian myöhäistä. Niin. Koska siinä tapahtui myöskin tämmöinen pieni vahinko. Mutta vaikka niin kuin... Oliko se pieni se vahinko vai olisiko se ollut vähän iso? No pitkä se ainakin oli ja väkevä, mutta niin kuin... Onhan niin kuin, alkoholissa on paljon veitikkaisia aineita ja se niin kuin, sä kerroit siitä, että miten paljon vaivannäköä ja varautumista tähän hankitaan ja kun sekin niin kuin se yhden ison niin kuin annoksen hankkimiseen piti ajaa jonkun trokarin ensin 30 kilometriä, että sai ostaa sen ja sitten kulttuuri oli sitä, että tulee nämä, jolla oli tämä Stasin nauha näissä huvituspaikoissa Lappajärvellä. Oli näitä järjestysmiehiä, jotka jotkut kantavat jopa selässään. Niin, he ulottivat tämän ratsaamisen myöskin parkkialueelle. Ja olen katsonut vierestä, kun niin kuin alkuillasta menee juomat siinä ja mietit, että no niin, nyt ei sitten... Nyt pidetään sitten hauskaa selvinpäin ja se oli nuorelle pojalle semmoinen vähän hankala tilanne, mutta sitten niin kuin se aivot lähtee miettimään, että miten minä saisin sitä vielä jotenkin ja minä sain nerokkaan ajatuksen. Meillä oli taloudessa oli Valmet, Hiase ja minulla oli Saab, EMS Ruiskusaabi ja ensimmäiseksi mietin, että Valmetissa ei ole pissapoika ja pyyhkijät toimineet koskaan, jolloin siellä on ihan tarpeettomia osia, kuten pissapoikamoottori. Ja Hiasesta pölliin tuon pissapoikasäiliön. Minulla oli letkua. Valmetista lähti myöskin suutin, koska ei ole moottoria, et tarvii suutintakaan, jonka rakensin hanskalokeron sisälle. Ja kytkin viereen. Ja rautalangalla kiinni tämä säiliö ja... Sitten sähkötyöt ja kun ei enää sulakkeet paukkunut, niin sinne blandikset ja minulla tuli vodka-kolaa hanskalokerosta näin. Oho. Ja se oli niin kuin modernia, niin kuin joskus on nähnyt jossain James Bondissa Rolls Royceissa. Tulee tietysti jotain muuta. Tuolla sait kyllä jo statusta. Tuosta mä oon katsellut. Joo, mutta status on häilyvää ja häipyvää. Aha. Sitähän jouduin esittelemään kaikille ja mielelläni esittelin. Sitten tulee ystäväni Markku, joka on monesti minulle huikan tarjonnut. Ja suomalainenhan on semmoinen, se, kun sinulla on jano ja kaveri tarjoaa huikan, niin se lämmittää myöskin sielua. Ja minä Markulle ollaan isolla parkkipaikalla, 200-300 autoa ja ihmiset kuuntelee slippareita kasettisoittimelta ja seurustelee. Ja tulee Markku ottamaan huikkaa ja Markku tulee ja haukkaa tyhjää. Letku ei enää menekään pohjaan. Enkä mä siinä mitään ajatellut, miltä se näyttää. Konepelti auki ja Saabissahan se kääntyy hienosti toisinpäin. Rautalangat irti ja se pissapojan säiliö ota. Ja Markku ottaa hillittömät huikat siitä noin pissapojan säiliöstä, kulkuttaa alas ja minä kans. Ja vaihdellaan sitä toisillemme ja sitten niinku tajutaan yhtäkkiä, että se niinku koko parkkipaikka tuijottaa meitä. Et nyt on niinku pojat mennyt niinku B-luokkaan, ne juo kohta syllärinesteetkin siitä autosta. Se Gloria niinku puff vain ja se... Niin, pösähti. Joo, oltiin kyllä, mutta ei, hauska muisto jäi aina, jos ei mitään muuta. Et oli kahden ruiskun Saabi. No, Lahdessa on Pekka Nurmikallio, joka piti Microvox-studiota, missä on äänitetty siis kaikki Suomi-rokin aikaiset klassikot, äänitettivät siellä Hurrikaanisia myöten ja slippareita ja ketä siellä kaikki, siis tällä kun teinit sanon, kaikki kävi siellä, mutta Pekka oli tällainen jekkumies, siis
sillä oli kans tällainen keikkabussi, jota sitten vuokraili miten liian, mutta se kävi joskus tankkaamassa sen sillä, että se oli etukäteen tällainen lasolipullo, niin täyttänyt sen vedellä, niin kuin puhdas pullo, ja sitten se menee ja tankkaa, sitten se lyö sen lasollisiin, että tankkaus ja tämä lasolli, ja sitten maksaa sen niin kuin sit siinä. Ja samoin kun saa maksettua, se avaa korkia, se on niin paljon kahviossa ihmisiä. Äkärä. Joo, sen niin kuin tyhjäksi, niin paljon kuin pystyy yhdellä kulauksella, ja sitten lähtee ja hyppää bussin rattiin. Se sai katseita peräänsä. Kyllä siinä varmaan on lähdetty pyörittämään. Joo, täällä taisi tulla viranomaiset perää kyllä. 10022. Se on hidas pyörittää, kun toinen saa turpaa. Mato, 3 kysymystä tulee vielä viimeiseksi. 1. Mitä alkoholia nautit mieluita? Olut pidän siitä kovasti. Se on sellainen saunajuoma. Mikä laji? Se on laageria. Kyllä niin kuin saunajuttu on mulla se. No, sitten drinksupuolelle. No sit konjakki tai jallu on tällainen joskus. Tai sitten jos mennään drinksuun, niin se on gin and tonic. Yes. Mä oikeastaan muuta. No viinit on ruokien kanssa joskus, mitä juodaan. Niin. Sivukysymys vielä kysyttävä. Jäikö johonkin jemmaan Leningrad Cowboys keskiolutta? Saitteko te niitä niin kuin paljon? Saatiin me silloin, mutta kyllä ne kaikki on jo kadonneet. Parempiin suihin. Parasta ennen. No kenen tai keiden kanssa sitä alkoholia mieluiten nautit? No mä en enää niin kuin ravintoloissa paljoakaan käy. Et se on jotenkin jäänyt. Että kyllä se on ystävien kanssa, sit kun kokoonnutaan saunaan yleensä vaimon kanssa saunotaan ja sitten juodaan siinä saunaoluet. Joo. Mutta se ystävät siihen yleensä liittyy. No sitten tämä oli ehkä se, mihin Rellilläkin oli se niin oma tarinansa. Niin viimeisenä tähän meidän alkoholin ja kirjallisuuden yhdistäminen, joka on Tislaamossakin taustalla, niin mikä kirja sopii minkä juoman kanssa? Tuleeko mieleen? Jaa. No mä seuraavaksi aion tarttua jostain syystä. Mä nyt kotona löysin, että mulla on tämäkin kirja, tämä Saatana saapuu Moskovaan, Mihail Bulgakov vaikka ne kirjoittamaan. Mä alan sitä lukea tässä, koska se tähän aikaan saattaisi sopia hyvin. Niin eikö sen kanssa pitäisi olla niin kuin ihan venäläisittäin vodka? Pitäisi. Kyllä. Ja suolakurppu. Niin. Kyllä, että se kuskaa väliin. Mikäs on sinun niin kuin juomapatteristosi, kun oikein aletaan ottamaan tai siemaillaan sivistyneesti, kuten kuuluu kysyä? Mä olen siis todella sivistymätön juoja, se varmaan liittyy siihen putoamiseen, siihen kiljuämpäriin, että se oli niin kuin Obelix. Että olisi pitänyt tajuta, että taikajuomaan ei pidä enää koskea. Että tämän Tislaamon kautta, ja koska meillä on Tislaamo sensei ja samurai Ari Kaura, joka keittelee maailman parasta viinaa, niin ja osaa puhua niistä. Joo. Ja kertoa ja maistattaa, niin on alkanut löytää jotakin, että niissä on vähän eroakin, että ei tarvitse ostaa sitä halvinta. Joo. Alahyllyä. Joo. Voi kulkea kohti ylempiä hyllyjä ja antaa sen pullon kestää pidempään kuin yhden torstai-illan. Joo. Sulle on käynyt sama kuin mulla, että mehän niin kuin, ehkä se on salaisuus, että mehän perustettiin Tislaamo rahoittamaan omaa käyttöä. Just näin. Mut se johtuu siitä, että kellään ei ollut matkailuautoa. Niin, saatavilla. No niin, leikataan sekin. Mut anyway, niin mullakin on tullut, niin kun, se on hauska, että tulee lopulta niin kun vuosien jälkeen se aha-elämä, että ei sitä ole pakko, ei se lopu. Ja se voi maistuakin jollekin ja voi nostaa katseen niin kuin jo vaikka välillä kurkata ylemmäksi ja sitten niin kuin maistella, ja siinä on kyllä niin kuin Ari tehnyt niin kuin sen niin kuin loistavien juomien lisäksi niin hyvän niin kuin opetustyön. Meillä on 2 kuuliaista opetuslasta. Kyllä. Seuraamme sinua, Ari.
Mutta niin kuin se maailma on auennut siellä todella, todella paljon. Missä seurassa, sä et kyllä maininnut vielä merkkejä, mutta oliko ne niin kuin parempia merkkejä nämä mielijuomasi, pois lukien kilju? Ei, kyllä ne on sitä täysin, se olut menee siihen täysin siihen keskimääräisimpään makuun. Että se, joo, mitä tuolla myydään, joo, ei ihan halvimmalla, mutta ei lähellekään, joo, kalleimmalla ja lager. Joo, mielellään sit, kylmänä. Silloin tällä, joo, sit silloin, no en mä tiedä, siis lämmin kalja kylmässä, joo, saattaa välillä olla parempi, joo, kuin kylmä kalja lämpimässä. Koska inhoan helteitä, en kaljaa. Ja sitten gin tonic on se löydös, mikä tässä on tullut. Aika vahvastakin ginistä saa tehtyä aika hyvän. Joo, ja sekin sekoitteen. Niin kuin mullekin, niin gin oli aikoinaan alkon täältä otettavaa, mikä tuota noin niin poistaa myös ruosteen ja näppylät ja lisää röyhkeyttä, mutta olen mennyt niin kuin vähän paremmin, niin kuin löytänyt sen niin kuin sieltä takaa ja niin, niin missä seurassa missä yhteyksessä? Nelin pelin jälkeen kolmen ystävän kanssa. Ai niin, joo. Sorry. Niin, kato. Toinen poliisi osaa lukea ja toinen laskee. Joo, joo, ja siis on olemassa niin kuin kolmenlaisia ihmisiä, ne jotka osaa laskea ja ne jotka ei. Mutta niin. Elinpelin jälkeen. Eikö me olla nyt tyhjennetty tämä, joo, aihepiiri? Ja ei, sun pitää kysyä ne multa vielä. No, mitä alkoholia nautit mieluun? Mulla on taas, mä en ole, siis tykkään oluesta, mutta kun minulla tuo hiilihydraatti tekee pesänne. Vaikka sanotaan, että mies ilman vatsaa on niin kuin raha ilman pankkia, mutta kuitenkin siinä on terveysaspektia, niin mä olen Lichtlonkero miehiä. Lichtlonkero? Joo, eli light. Okei. Niin siinä saa raikkauden, mutta ei kaikkia kaloreita. Ja se on yleensä niin kuin, se myöskin putoaa hirveän hyvin lämpimänä. Että se, nyt on kyllä kova. Joo, lämmin Lichtlonkero. Kyllä, siinä puupinon takaa puutöissä, mutta todellakin niin että ei. Kuulostaa todella hyvältä. Ei, minä olen paatunut puunpilkkoja. Mutta sitten niin kuin seurustelujuomana, niin sitten kava. Se on niin kuin syrjäyttänyt minulla valkoviinit, punaviinit, kaikki. Olen ihan kavainen. Okei. Okay. Ja sitten, jos pitää niin kuin lasissa huljuttaa jotain ja mutustella pitkään, niin toffeinen vaniljainen rommi. Kenen kanssa nämä nautitaan? Ystävien vaimon kanssa otamme välillä kavat. Ystävien vaimojen kanssa? Ei vaan ystävien pilkkuvaimojen pilkku, kanssa. Pilkku, joo. Se on pilkun paikka, on kyllä aina strategisesti. Ystävien vaimot. Strategisesti oikein. Sitä tarjoaa. Ja niin, vaniljaista. Joo. Rommi on sitten yleensä tuota, noin kun siirrymme kirjaston puolelle polttamaan sikareita miesten kanssa. Että niin. Mä en ole kunnan kirjasto. Juuri. Ei meillä ole muuta paikkaa. Ei meillä ole muuta paikkaa. Välillä niin, se on muuten hyvä paikka, mutta siellä pitää olla niin perkeleen hiljaa. Niin, no, jotenkin ne valittaa siitä savusta. Tulee siinä ja kirjoista, niin kyllä mä niin kuin tekisin kombon niin kuin rommia ja Hemingwaytä. Okei. Okay. Niin. En mä sano sitä, mitä sä haluat, että mä. Ei, kun mä ajattelin, että kun siinä ei varmaan kirves mukana, niin onko siinä joku muu? Ei siis. Kenelle joo, kellot soivat? No kenelle kellot soivat? Joo, no minä myönnän, kun tuotteiden nimeäminen ja tämmöinen on hirveän hankalaa, että tehdään drinkki. Nythän hautalehtodrinkkiä on niin kuin useampi ravintola lähtenyt luomaan, joo, ja Arilla on todella hyvä. Mutta sitten niin minun markkinointipuoli ampui alas minun hyvän drinkki-idean. Ehkä se on, tietysti pitää olla miettiä, että Suomessa ei saa niin laittaa sinkkiämpäriin rommia, jäitä, ja niin kuin Hemingway kuuluu, että se nautitaan holikonpiipun niin pillin sijaan, niin se ei mennyt läpi, ja ehkä hyvä niin. Ja
voi olla, että palan helvetissä tämän sanottuani. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Kiitos Matovalta. Kiitoksia, oli hauskaa.